mutta siis tällä ei oo kait voi tehdä damagea. Testataan. No ei vaan. Mä jo näyttää johonkin vihuihin ihan sikahulluja juttuja. No en tiedä, tule. Esin tälleen voi tehdä. Tossa voi vielä okei, okay, Skybaseemista tulee paljon parempi. Kasi kattokaa mitä voin tehdä. No se ei nyt ihan onnistunut, mutta mä tuun joskus vielä näyttää paljon trikkejä mitä mä tuun tekemään. Hei täällä on farbending jollain. Ei, mulla meni mun tilaisuus tossa. Mä voin tehdä täällä niin hyvin nyt paljon trikkejä. Siis sillähän voi thunderbumpaa, jos osaa käyttää sitä oikein. Mä tiedän, mä oon tehnyt monesti. Ara mitä? Kuulen kyllä, mutta mä fightaan. Niin, että jos sähän tiedät miten joskus kun sä menet vaan halaa suoraan seinään, niin se salama meni läpi siitä. Niin nyt sama toimii sillä earthbendingin kiven heitolla. Eli sä vaan halaat seinään ja sitten sä oot blokkia niin... Ei, elä jakso, mä menin uun talon sisälle tän earthbendingin kaa. Earthbending. Juu, mä lähden vaan pois, mä en halua. Mutta mua ärsyttää se, että Fortnite meni ottaa mun lapsen aseeni pois. No mikä? Aseen haadaksen jutu. Joo. Tekö mitä? No. Mä olisin just alkanut käyttämään sitä. Tuu Martotsilta videota tästä Airbendingissä, niin mä oon supaan Martotsilta. Siis, kuka tulikaan? Vice FN jo teki videon näistä. Mut jos se ei tee video tästä Airbendingistä Martosti, että se tekee trikkejä tällä, niin mä unsupan Martosti. Sillä on pakko tehdä. Tää on, siis täällä tekee niin hyvin trikkejä, kuten vaikka niillä tiivilläkin. Siis arra mitä mä löysin randomia. No. Et mä arra mitä sä pystyt, sä voit hitsi surffailla sillä hitsi jutulla tuolla airbendamisella veden päällä. Kato kuka siinä on. En mä tiedä katso mun peliä, mutta toi on sama vihu, kenen mä näin jo. Siis muistatko vasten mun video, että mä oon kantaralla Dragon Beach huivan pelän. Tuolla se oli. Se. Onko ranker? Nyt. Ei, mä en tykkää oikein pelaa solo rankkia. Ilman se yrittää kyykätä. Okei, mulla on hyvät refleksit. Ei oo ihan niinku se yrittää sitä tehdä, että se olisi tiimai, yrittää nyt. Noota. Kohta se vahingossa kyykkää sen samaan aikaan, kun mä ammun. Jos toi olis osunut... Miten mä olen junk splash? Lopeta. Jos joutuisit vetää pelin samalla tähtäimellä, niin mikä se ois? No jos ois nipussa, niin pakolla neljäks. Mut jos niinku kaikissa aseissa, niin... Kaikissa. Varmaan... Red Eye. Eikö mulle Holo Optic sittenkin? Koska mä snipussa se on hyvä, mut mä en tykkää holosta. Okei, okay, tää on... Lopeta. Sä voit hypätä tosi korkealle ja saada... Eikö nyt mä muuten unohdin, mä haluun... Mä en käytä fissyä, se vähän hidastaa sitä. Peraa. Tehän Martot nyt trikki. Oota, tehän Martot siis nyt trikki, jos se jää tähän. Mä oon tehnyt tän niin monessa kreativessa. Jos tää jää, niin mä oikeesti annan tää ja otan tätä yks veikko ja hävin tälle. Tuule. Ei tuu. Mä oon idiotti. Tena, mähän voin vaan tiputtaa tai kun mähän voin... Voinko mä pitää tätä vaan kädessä ja en ota damagea? Et. Se ei kuitenkaan niin toimi.
No itse mä en mä voi tiputtaa, mulla pitää tiputtaa kahdesta kohtaa. Siis mun kaveri soitti kerran yhdessä vaiheessa. Tuolla on kolme pihuena. Ei jumaa! Mitä sä osuit tonne? Oh god, se heittää kiviä kohti. Ja tähän äijä ei muuta hiilaa. Okei. Se on ihan vaittia. Tuo sitten suoraan prikin ja puun suoraan se yhden kivin heitti. Siinä se hiila. Mä näen. Kuole! Noin! Hei! Mene! Tää! Mene! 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 Tarvit? Mitä? Mieti jos sä oikeesti voittaisit tän. Sä voisit saada high groundin, jos sä teet sen normi airhypyn tuonne sillalle. Nyt et voi, koska sä vedit nyt. Oka. Nice, se on kohta kuollut stormiin. Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god. Ota siitä. Mikä tän toisen fortin on ja tulee? Pelaa. Tää oli mun...